Moro! Me julkaistiin hetki sitten uusi video nimeltä Real Skifi Tenet. Tässä videossa mä tuun kertomaan temppu tempulta, että miten se video on oikein tehty, kuvattu ja mistä siinä oli kyse. Kaiken kaikkiaan Real Skifi Tenet leikittelee ajatuksella, että mitä jos joillain henkilöillä aika voisi kulkea takaperin. Tai toisaalta, mitä jos ajan suunta voisi vaihdella. Tämä idea kumpuaa toki isosti Christopher Nolanin elokuvasta Tenet, joka julkaistiin 2020. Toisaalta erilaisia takaperin näyteltyjä ja käännettyjä videoita on ollut olemassa jo pitkään. On muun muassa tosi paljon hienoja musiikkivideoita, jossa jotenkin aika kulkee takaperin tai eri henkilöillä eri suuntiin tai muuta vastaavaa. Me mietittiin ekan kerran temppujen näyttelemistä väärinpäin 2017, mutta innostuttiin ideasta kunnolla vasta Tenetin julkaisun jälkeen, kun tajuttiin se, että miten paljon tässä on erilaisia mahdollisuuksia. Koko video alkaa tällä pyöräilykohtauksella, jossa autot ajaa takaperin ja mä poljen laatikkopyörällä eteenpäin. Nolanin Tenet-leffan kuvauksissa oli kuulemma satoja stuntteja ja ekstraja ajamassa autolla takaperin moottoritiellä, joka oli suljettu 3 viikoksi leffan kuvauksia varten. Kysymys kuuluu, kuinka moneksi viikoksi me suljettiin nämä tiet ja kuinka monta stunttia meillä oli? Jep, meillä nyt oli ehkä vähän pienempi budjetti ja meillä oli ihan vaan tollanen kolmipyöräinen possujuna, jolla pystyi aika hyvin valumaan alamäkeen takaperin ja samalla pyöritellä vähän polkimia taaksepäin. Videon ensimmäinen varsinainen temppu on tää takaperivoltti keskustan melskeissä. Tässä heti pistää silmään se, että päähenkilö aika kulkee eri suuntaan kuin muiden. Se saatiin aikaan sillä, että meillä oli kuvassa näkyviä avustajia, jotka näytteli oman roolinsa takaperin. Eli meillä oli Jaakko, joka peruutti autolla ton alastelon ympäri, sekä Aapo ja Tuure, jotka oli takaperoisia jalankulkijoita tuolla kadulla. Ja mä olin harjoitellut, että miten sanotaan Let's go real skifi takaperin. Sitten vaan Janne toteutti kauniin kameraajonsa, kun mä hyppäsin takaperivoltin ja muut näytteli oman osansa takaperin. Ja ehkä huomasit, että kuvaan osui sattumalta myös muutama etuperin kävelijä. Tää oli itse asiassa ensimmäinen temppu, mikä me kuvattiin koko videoon. Ja täytyy sanoa, että oli aika hyvä fiilis ton jälkeen jatkaa koko projektin tekemistä. Sitten ruudulla näkyy mies, joka vetää pulkkaa. Eli vois olettaa, että aika kulkee tässä oikeinpäin. Toisaalta seuraavaksi näkyviin tulee Ilkka, joka vetää reiliä ylöspäin. Ja täytyy sanoa, että tuo suoritus näyttää kyllä suhteellisen takaperin kelatulta. Mutta jos tää klippi näytetään takaperin, niin sittenhän myös se pulkka kulki takaperin. Ja siinä tapauksessa kysymys kuuluu, miten pulkkaa voi työntää taaksepäin. Vastaus on luonnollisesti, että jos vaihtaa narun tilalle hiihtosauvan, niin kyllä se onnistuu. Kolmantena tulee temppu, joka on ehkä jopa mun oma lemppari koko videolta. Tää leike näytetään molempiin suuntiin ja kysymys on se, että kumpi suunta on totta. Eli kumpi suunta oikeasti tapahtuu. Huhujen mukaan aika moni on mennyt tässä lankaan. Totuus on, että mä tulin tuolta vasemmalta ja menin tonne oikealle. Ja samalla tein parhaani, että kaikki näyttäisi siltä, että homma menisi just toisinpäin. Tää oli mielenkiintoinen juttu jo spotti valinnasta lähtien. Meidän, jos todella haluaa huijata, että joku reilitemppu näyttäisi uskottavalta takaperin kelattuna, niin ylivoimaisesti paras vaihtoehto on tasainen reili tasaisella maalla. Ja tässä kiehtovaa oli tuo karuselli tuossa ihan vieressä, koska me saatiin meidän lapsinäyttelijät polkemaan sitä väärinpäin. Kuten huomaat, niin ne pitää noista rateista kiinni väärältä puolelta, eikä kukaan istu noilla penkeillä, joilla normaalisti istutaan. Eli vaikka tää on vaan tommonen pieni tukki, niin tää oli loistava spotti tähän. Me rakennettiin tuohon hyppyri, joka näyttää alastulolta, ja alastulo, joka näyttää hyppyriltä. Eli hyppyri oli mahdollisimman matala ja leveä, kun taas alastulo oli korkea ja kapea. Kun mä lähestyin reiliä, niin mun piti katsoa taaksepäin. Sitten mä toin nopeasti katseen eteen, josta mä paiskasin pääni ja ponnistin melko sokkona reilille. Heti reilillä käänsin taas katseen taakse sinne, mistä tuli. Mä ponnistin myös reililtä pois ajoissa, koska muuten kelattuna se reilin sisäänmeno ei olisi uskottava. Reilin jälkeen mä koitin osua takaperin ja käytännössä sokkona mahdollisimman tarkkaan siihen alastulon, joka esitti hyppyriä. Sitten vaan jatkoin matkaa ja koitin näyttää luonnolliselta. Muuten onnistui ihan hyvin, mutta onhan nuo jalat aika oudet. Ja sitten on tää hyppy parvekkeen kaiteelle ja alas. Ja itse asiassa tää on ihan niinku se edellinen juttu. Tää näytetään ensin väärinpäin ja sit oikeinpäin. Mä en nimittäin koskaan hypännyt tonne ylös, vaan mä hyppäsin pelkästään alas. Ylös mä menin kiipeämällä. Ja on muuten oikeesti aika vaikea laittaa suksia jalkaan parvekkeen kaiteella. Mutta siis tää klippi on ikään kuin bumerangi. Tän tempun hienous piilee siinä, että kun samassa kuvassa näkyy noi keinot,
Ja me tehtiin toi ajatus silleen, että mä lähdin tippumaan alas just silloin, kun keinojat on lakipisteessä. Sen ansiosta, kun tämän videoleikkeen suunta vaihdetaan just sillä oikealla hetkellä, niin tulee vaikutelma siitä, että koko video kulkee koko ajan samaan suuntaan. Käytännössä mä siis odotin seisten tuossa kaiteella, kun Sakari sanoi mulle ääneen keinojien rytmiä. Mulla oli kädessä pieni naru, jonka avulla mä pystyin vähän nojaamaan etukenoa. Sen avulla saatiin siitä stallista vähän luonnollisemman näköinen, kuin jos mä olisin seissyt siellä vaan painopiste täysin kaiteen päällä. Sitten vaan oikeaan aikaan päästin narun irti ja hyppäsin alas. Käänsin mahdollisimman nopeasti katseen taaksepäin, koska kun tää näytetään ensin takaperin, niin se näyttää alkuun uskottavammalta. Jos edellisen tempun tarkoitus oli näyttää ihan tavalliselta, mutta ollakin oikeasti bumerangi, niin tämän klipin juju oli just päinvastainen. Tää me haluttiin tehdä näyttämään siltä, että tää olisi bumerangi, vaikka tää ei oikeasti sitä oo. Tää koko klippi näytetään tässä siis oikeinpäin, just niin kuin se oikeastikin tapahtui. Tässä ei ole mitään edestakaisin kelailua. Tää illuusio me saatiin aikaan käytännössä 3 asialla. Ensimmäisenä mun suoritus on tässä mahdollisimman symmetrinen. Toisena Jannen kameraajo menee ensin eteen ja sitten taakse samaa reittiä. Kolmantena Anton käveli ensin takaperin ja vaihtoi sitten suuntaa ja käveli etuperin tullessaan uudestaan näkyviin. Tän seuraavan tempun nimi on maailman oudoin underflip. Mitä luulet, näytettiinkö tää oikein vai väärinpäin? Tää spotti on sen aiemman pyöräkarusellin vieressä ja tässä tempussa onkin paljon samaa. Tässä me ensin rakennettiin symmetrinen setuppi, jossa siis hyppyri ja alastulo oli samannäköisiä. Sen jälkeen mä lähdin harjoittelemaan ja tekemään temppua, joka näyttäisi mahdollisimman väärinpäin menevältä. Pidin katseen alusta loppuun aina väärään suuntaan. Ennen ponnistusta annoin pään painua alas ja toisaalta alastulossa pidin pään ylvästi pystyssä. Grabbi oli reverse safety, jotta se toisinpäin olisi normaali safety. Editointipöydällä kuitenkin huomattiin, että takaperin näytettynä tämä temppu ei näyttänyt kovin uskottavalta huijaukselta, joten tämä päätettiin näyttää videolla normaalisti. Ja tavoitteena oli saada katsoja hetkeksi luulemaan, että se olisi väärinpäin. Tässä jotkut katsojat varmasti osas bongata Vincen narun, joka vilahtaa leikkeen alussa. Tää hissihomma on herättänyt ilmeisesti aika paljon ihmetystä ja naurua. Ja voin kertoa, että saman se teki silloin kun me kuvattiin sitä. Kattokaapa tää koko raaka leike oikeinpäin, niin ymmärrätte. Tossa kohtaa siis sattui olemaan hissikapulat niin matalalla, että ne pystyi nappaamaan kiinni. Siinä oli myös tarpeeksi jyrkkää, että painovoima jaksoi vetää kapulan tiukalle. Ja ylipäätään ton hissin rakenne oli sellainen, että alaspäin kulkevat kapulat tuli siinä ladun päälle. Jossain vaiheessa me tajuttiin, että me voidaan bumerangien lisäksi ihan mielivaltaisesti muuttaa ajan suuntaa kesken klippiä ihan vain näyttelemällä. Eli ei ainoastaan haluttu tavoitella sitä, että katsojan pitää joka klipin kohdalla arvuutella, että onko joku leike oikeinpäin vai ei, vaan ihan vaan, että laitetaan sen aivot hämmentymään kesken leikkeen tavalla tai toisella. Tässähän siis oikeasti mä hyppäsin tuolta parkkitalon päältä ja tulin alas tohon corneriländiin. Ja sen jälkeen tulikin sitten toi kiehtova osuus. Oltiin asetettu Vincen kapula tuollaisen lumipaakon päälle odottamaan mua, ja mun tehtävä oli kääntyä takaperin ja napata vauhdissa kapulasta kiinni. Naru oli toisesta päästä sidottu Banshee bungeehen, joka puolestaan oli sidottu tolppaan. Siten mun vauhti hidastui ja lopulta pysähtyi, ja sitten takaperin kelattuna se näytti Vincen kiihdytykseltä. Mielenkiintoista oli se, että me oltiin lapioitu tonne tuo vauhdinotto, johon mun piti sit sokkona osua. Ja sitten taas me haluttiin tehdä vastinpari edelliselle klipille. Tässä ajateltiin, että tehdään vastaavanlainen Vincen vauhdinotto kuin edellisessä tempussa, mutta että tällä kertaa se olisikin todellinen vauhdinotto. Ja täytyy myöntää, että jollain tapaa tää on varmaan koko video huonoin klippi, koska tää huijaus oli tavallaan vähän liiankin vaikea. Unelmana oli se, että katsoja osaisi heti tunnistaa noin nurinkurisen Vincen-vauhdinoton merkit ja yhdistäisi ne mielessään siihen edellisen klipin huijaukseen ja sit luulisi, että tää temppu tulisi vielä yhtäkkiä muuttumaan väärinpäin kulkevaksi, mutta niin ei sit kuitenkaan koskaan kävisi. Jos sä olit se tyyppi, joka ajatteli just näin, niin kommentoi se tohon alle ja kerro mulle siitä. Mua kiinnostaa, että onko teitä olemassa yhtäkään. Me oltiin mietitty aika pitkään, että olisi siistiä kuvata sellainen spotti, jota voisi vetää molempiin suuntiin. Sitten voisi näyttää toisen kelattuna, niin molemmat näyttäisi vetämään sitä samaan suuntaan, mutta toinen oudosti. Sitten me lopulta tajuttiin, että tällainen pujahduspuu olisi siihen aivan täydellinen. Eli me rakennettiin tähän sellaiset symmetriset hyppyrit, jotka pystyy olemaan myös alastuloja. Ja tehtiin myös vauhdinotto molemmista suunnista. Ilkka sai kunnian vetää ekana oman hyppynsä. Sillä meni hyppy täydellisesti tyyliin 3. yrityksellä,
ja sitten vaihdettiin nopeasti vinssi toiselle puolelle ja oli mun vuoro hypätä. Mun tehtävä oli pujahduksen jälkeen kääntää pää sivulle ja tulla alastuloon sitten sillä vähän puolisokkona. Se oli yllättävän pelottavaa ja vaikeaa, vaikka se olikin vain etuperin hyppy. Tässä lopullisessa vedossa, jos katsoo mun suksia, niin ei siinä ihan hirveästi ollut kyllä marginaalia tuohon alastuloon. Tähän me kuvattiin myös erikseen toi vauhdiottoleike, jossa mä tuun tuota hyppyriä kohti takaperin ja tuolta toisesta suunnasta, kun mistä mä oikeasti hyppäsin. En tiedä katoitko videon lopputekstejä, mutta sielläkin oli pari juttua ihmeteltävänä. Muun muassa toinen porrasjuoksuista oli kellattu takaperin, eli mä olin juossut siis oikeasti ne portaat alaspäin takaperin. Sen voi huomata esim. Paidan kauluksesta tai sitten tuosta pientä pelkoa huokuvasta ilmeestä. Ihan videon viimeisenä klippinä on tollanen kaaduttu etuperin voltti, jossa etualalla on se sama laatikkopyörä kuin videon alussa. Se voltti on muuten hieman hurjempi kuin miltä se näyttää, koska siinä oli sekä hyppyrin edessä että alastulon vieressä kuumottavia tolppia ja esteitä. Mutta vaikka videolla ei onnistunutta volttia nähtykään, niin se ei johtunut siitä, että olisin törmännyt tolppaan, vaan siitä, että ehdin yrittää sitä vain 2 kertaa ennen kuin aika loppui kesken. Ja se aika ei silloin kulkenut takaperin, vaan se kulki kohti pimeyttä. Mutta siis, siinäpä se. Realscape Tenet purettuna palasiksi. Kiitos kun katsoit ja kuuntelit. Se on moro!